Oi. Olkaa hyvä. On paljon onnea. Kiitos. Mitkäs noi? Aina. Mä oon hankkinut tällaisen ponnen opua. Ja katso nyt. Kevon Nopsanella yllätti. No, sitä tammaa ei kovin moni veikannut. No kyllä se aurinko paistaa risukasaakin. Siltä vaikuttaa. Meidän täytyy ruveta käymään täällä useammin. No, mun pitää ruveta veikkaamaan sun kanssa kimpassa, jos voitot on tollassa. No paljon sä sitten yleensä oot voittanut? No, mä panostan aika maltillisesti. Pitkältihän kysymys on tästä atmosfääristä. Kyllä tällainen rahatukko nostaa tunnelman kattoon se. No, paljon sinä sitä on? 5 tonnia. Onneksi olkoon. Kokenut veikkaaja, joka ei kovin usein tommosiin potteihin törmää. No Seppo, hei tää nyt oli pelkkää moukan tuuria. Headshot. No enkä. Ota. Headshot. No niin Seppo, ole hyvä, minä tarjoan. Ottaisin minä. Mä en tiennytkään, että täällä voi voittaa tällaisia summia. No harvemmin tommosella kertoimella juoksevat koneet, mitä hattutemppuja tekee. Mutta nyt teki. Oli se hyvä, että toit mut tänne, vaikka mä hangoittelinkin vastaan. Hei, otetaan. Lähdölle ja maaliin tulolle. Siis Seppo, ajattele. 5 eurolla. 5 tonnia. Ja nyt me lyödään rahoiksi. Koska on seuraava lähtö? Ottaisin Muutaman minä kymmenen vuoden kokemuksen possupaukun, perusteella jos voin vain sanoa, että jostain saisin parempi lopettaa heti kuin pulloin voittaa. tyhjentä. No meinaat sä, että mä en pysty toistamaan tätä temppua? Mä tarkoitin vaan, että ne voittorahat voi kadota sieltä lompakosta ihan yhtä nopeasti, kun ne sinne tulikin. Sun kannattaisi nyt vihdoinkin nauttia siitä, kun sun onnes on kääntynyt. Niinpä. Ehkä se tosiaan nyt on lopulta. Headshot. Hei, otetaan sille. Onnelle!